Herra, sinä minut päästit äitini kohdusta ja annat minulle turvan äitini ilmoille. Syntymästäni saakka olen ollut sinun kanssasi. Sinä olet ollut Jumalani ensi hetkestä alkaen. Älä ole kaukana nyt, kun hätä on lähellä, eikä kukaan minua ole. Sonnien laavat piirittävät minua, villit Basanin häät minut saakka. Kun raatella edotin uhkaa minua, kuin karjuvat leimat, itaavat. Voimani valuu maahan kuin vesi, luuni irtoaa toisistaan. Sydämeni on kuin pehmeä pahaa, se sulaa ennässä. Kurkkuni on kuiva, kun ruukku sinu, kieleni on tarttunut kitaateen. Maan tomuun sinä suistat minut puolelta. Koiriin laulu saattaa minut ympäri vihamisten piiriin. Käteni ja jalkani